Maailmalla menestyvät huhtikuun kasvot, Minna Parikka, kenkäsuunnittelija. Minulle vähän vieraampi ala, kun olen kotoisin tuolta Itä-Suomesta ja enemmän tämmöistä roksisukupolvea. Itse asiassa äiti vainaani aina moitti minun kenkävalintoja ja sanoi, että Jorma, Jorma, kengistä mies tunnetaan. Valitettavasti ei Minna Parikan kengistä. Kyllä minä haluaisin olla ainakin välikappale tässä menestystarinassa. Ja sehän onnistuisi sillä tavalla, Minna, että tekisit meille miehille oman mallista. Olisihan se aika huikeaa. Ne kaikki pienet yksityiskohdat, joita olet sisällyttänyt noihin naisten mallistoihin, niin kyllä voisin kuvitella, että ne toimisivat täällä meidän miehisessäkin maailmassa. Onnittelut kuitenkin kaikesta jo tähän saakka saavuttamastasi menestyksestä.